No morsta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas. Ja tervetuloa jälleen Outlastin pariin! Viimeksi me päästiin sieltä ihmeen sokkeloisesta viemäristä tänne veriseen viemäriin, toisen viemäriin. Ihmissauva. Lähetäänpä katsoa mitä siellä löytyy. Me ei varmaan tarvita kameran tällä kertaa, että nähtäis vähän paremmin kuin täällä muutenkin sen verran valossa. Hei moro! Mitä mies, oot sä jalka vai oot sä naama? Mikä helvetti toi on? Se on bugi. Kyllä se on ötök. No niin, mihinkäs täällä... Miks nää on rakentanut kun viemäri näin sokkeloiseksi? Eikö sä voinut vaan helpommin rakentaa jollakin tapaa? Ei, mitäs täällä? Mitä sinä, patteri, täällä teet? Tuus tänne. Mä syön sut. Paristo. Kun tää jatkaa sellainen, että tää on paristo. Sika. Tää keräilee paristo, että tää syö niitä viemärissä. Sitä naurataan, onpas makoisaa energiaa! Ja sitten tää paskantaa lattialle, kuten voitte huomata. Vaikka katsomalla ihan tuohon. Hyi! Hyi. Mutta mihin täällä pitäis mennä? Hei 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 hei, I'm running. Niin, me kyllä siellä oli se yksi jätkä juoksi täällä. Täällä päin. Voin mä nyt löyvä missä. Täällä päin. Näin. Hei mies, miinat menossa. Tuu tänne, mä haluan sun pöksyt. Miks sä näin pimiä? Tää ei hyvä merkki. Tää ei todellakaan ole hyvä merkki. Mies, missä viis? Mikä hittu toi ääni on? Joku tekee laa jauhelihakeittoa täällä murskaamalla noitte potilaitten jalkoja. Hyvää lihaa. Ihmissauva. Miks alkoi pätkiä vähän käsittämättömästi? Aivan hirviä pätkiminen, on kyllä nyt tietää, että tulla tapahtuu jotakin pelottavaa, kun alkaa pätki. Jaa, mä tulin näköjään väärä aikaa, siellä tehdään vielä se jauhelijakeitto. Hyi. No lähetäpä tänne Mailwardiin, jos täällä olisi jotain. Uusi objektive. Reach the ground floor of the Mailward. Okei. Okay. Mikä tämä on? Moro! Mä pitää jotain työntää jotenkin. Oi! Työnnä sitä! No niin, hyvä. Onko sä muuten musta mies? Mä vasta huomasin, että sulla aika tummat kädet. He's the black man. Moro, onko sulla housuja jalassa? Sulla ei housuja jalassa. Hei hei, en tuu sinne. Hei hei. En tuu sinne. Okei, no pakkokaa sinne mennä. Mutta come on, miksi te voi housuja pitää jalassa? Moro. Moro, sä näet ihan ihmiseltä. Sä oot kalju, se on hyvä. Hetken, oot kalju. Kalju, veljes. Moro. Eikö on sulla jonkinnäköistä housutilas? Hyvä. Miksi täällä on näin veristä? Miksi nämä valot on rikki? Katsotaas. Halo, onko siellä ketään? Onko ketään? Hirveen nariseva ovi. Hei. Minä ryöstän teiltä. Makkara. Ei täällä kyllä näe yhtään mitään. Kumman, missä yksi jätkäkin muuten juoksi? Eikä se nyt tuo mikä tuossa penkillä voi olla vai oliko se hän? En tiedä. Hei, tästä pääsee ylös. Come on. Miksi te kaikki ovet pitää olla lukossa? Ettekö te voi jättää jotakin ovea auki? Jotakin ovea, joka johtaa suoraan ylös. Mikä juna? Moro. Älä hyppä mun päälle. Kuka? Limsa. Limsa, siinä pepsiä. Tuppa tänne pepsi. Siinä on toinen limsa purki. Missä täällä hakataan? Onko se tämä? Right. Siitä tieltä. Noin. Meneepä siitä. Liiku nyt. Mene. Sinne vain. Niinpä tietenkin. Täällä oli joku hakkaamassa ovea. Täällä on pimiä. Hei! Onko täällä ketään? Hei, haloo? Ei televisio. Hei, minä olen herra Ernesti. Ja tulin vaihtamaan teidän pöksynne. Jos teillä on jotain tullut housuihinne, muun muassa paskaa, niin... Huutakaa kovan äänen. Minä tulen paikalle ja vaihdan pöksynne. Ja huomioka, älkää paskatako lattialle. Se ei ole mukavaa minulle. Liian elossa, liian elossa. Minä. Kuka täällä puhuu? No minä en ainakaan jää kuuntelemaan. Miksi mä ottaa kamera? Eikö nyt? Oh shit, varmaan hajuaa kohta tämä putki. Ehkä. Hei, haloo, onko siellä ketään? Onko siellä ketään?
Hyi sinä paska! Mitä mies? Mitä mies? Liha! Kuka haluu lihaa? Sinä haluut lihaa! Ja helvettiä! Työnnä! Tuolla on kaksi tuollaista, eikä noin kaljuveliksi. Sit, työnnä! Hei hei! We flank this piece of shit! Okei. Hyvä, hyvä tietää. You can't hide, äkkiä pitää blokata ovi! Mene, mene, läski, läski, mene! Ei, ne enää tänne pääse, noo. Hei, tässä ku ovi. Nää on kyllä ihan hyvin sopivissa laittu näihin laatikkoihin, mitä nää onkaan tähän ovien tiedä, että työnnä minua. Mene, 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 mene. Tää on, on enemmän kuin yksi tie, niin en sano mitä se luki. Tää on hyi helvetti. Piilon, piilon, piilon! And we win! Wall Rider! Mitä hitto? Miksi jahtatte mua? Mihin mun pitää mennä? Tännekö? Miksi nää tavarat on heitetty ympäri? Mä en kysy miksi vaan. Ette saa mua kiinni! Tuu tänne! Sori, alaston mies. Sori, alaston mies! Tämä on tietenkin lukossa. Tai jatkaa vähän paniikissa. Ei, juokse! Juokse! Hetken sun mun perässä. Et voi mennä piiloon. Oh shit. Oi, nyt tältäkin pääse. Mene, kiipeä. Ette saa kiinni. Haluan rahani. Okei, hyvä tietää. Juokse! Mehän päästä piiloon, me päästä tässä ovi. Noin. Tuut ovea. Tule tyhmään tarjoilijani, jos täällä kuollut. Okei. Okay. Mitä? Miksi et oo vaan vetänyt mua pois? Se... Mitä helvettiä? Sinä oot sen... Olet hänen... silminnäkijänsä. Vai mitä tahansa? Pidetään pieni tauko. Kaksi Martinia päivälliseksi. Ja vähän... persekappia, paskakappia. Hyi! Olet painavampi, mä oon läski, mä painan 125 kiloa. Plus 50 kiloa. Eli toisen 203 kiloa. Hyvä matikkapää. Hienoa, mulla on täällä oma palvelija työntää mua tälle ihan hienosti. Ei, mun pitäis käydä vessassa. Voisit sä kääntyä seuraavasta oikealle? Kato oikealle! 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 Eikö sä voin mennä oikealle? Come on, oikealle. Minä viet mua. Vessa jo siellä päin. Haluatko ulos? No mene, minä odotan täällä. Miksi säkin oot kalju? Eikö oot saa kalju, sulla hiuksia? Mutta sä et oo vissiin käynyt suihkussa 30 vuoteen, ainakin ulkonäköisen perusteella. No niin, mennään. Vihii, tämä on hauskaa. Hei, meidän piti mennä eteenpäin. Ei hissiin. Ja jumalauta. Hei läski, et saa läski, mutta silti. Sinä, miksi sulla on piikeä? Olet se heroinin käyttäjä. No niin, työnnä vain minua sinne minne veri johtaa, sinne vain. Siellä on minun vessani ja vaippani. Siellä on minun vaippani. Ei, en voi tehdä tätä. Kuka muuten puhuu? Minä en vaan jaksanut imeä omia postimerkkejäni, joten nyt pääset seikkailuun. Sinne vain, tänne vain. Mikä tää paikka on? Ei tänään oo kirurgi. Minun pitää sekunnin, että pesen itseni. Okei, oletko sinä? Hieno, jätät kameraa siihen sopivan paikan. Oh shit, sulle housu. Hyi, en halua katsoa sinne. Hyi, mä yritän katsoa pois. Olen vähän huolissani, kuinka paljon aikaa olet viettänyt isä Martinin kanssa. Minä tiedän. Minä toivon, että et ole häntä päästänyt sekoittamaan sinua hänen uskonnollisuudellansa. Mutta minä
Minä olen housuton jumala. Ai. Hän on ehkä hullu vähän. Okei, no sinä et oo yhtä. Se on ymmärrettävä. Ihmiset menevät vähän. Ihmiset vähän säikähtävät. Meillä on enemmän betoniuskoa. Sinun täytyy ryöstä Pauli, että saat housuja. Mutta minä en omista niitä. Murhaa ja saa paskaa nenääsi. Mitä se tarkoittaa? Käytä vaippaa. Ja sitten rahasta tulee usko. Siksi mä olen täällä. Minä laitan sen nyt uskomaan. Oo, no on kyllä hieno saks. Ai, jumalauta. Ai, mitä nää muuten leikkasit? Ai. Ai saatana. Miksi sä leikkasit mun sormet pois? Olemme tehneet tuotteen, tämä myy itsessään. Miksi tää idiotti teki noin? Perkele, minähän pääsen pois tästä. Liiku, heilu, heilu, heilu. Otetaan nyt tanssitaan. Miten nää käet yhtäkään lähti pois tuosta? Järkevää. Tuossa se kamera. Hyi, vaipat olivat liian pieniä. Hyi. Ei se oo oksennus, se on kusta. No niin, nyt me pitää ilmeisesti karata tällä. Moro, herra lajitoverit. Onko teillä paristoja sinä, että jää perseessä? Ei taja olla. No, se on vähän ikävämpää, se ei nyt lähetä pakko. Kuka siellä? Tule vähän lähemmäs. Okei, no tulepa vähän lähemmäs. Moro. En ole uhri. Olen työntekijä, kuten hän, kuten Traeger. Okay. Mutta hän sai hoidon. Hän on myös eloissa. Okei. Se toimii hyvin. Ei vaikka annetaan liitä sitä. Okei. Ja sinä et voi ohjata sitä. Kukaan. Okei. Kyllä nyt olemme. Älä nyt ala huutamaan siinä. Hiljaa. Mitä se pääsi vappaaksi? Miksi se pääs vappaaksi? Miten se pääs muuten vappaaksi? Hissi kulkee. This elevator needs a key. Pihin tässä menee avain? Tuonne. On kyllä jännä hissi, kun pitää avain olla. Käyttäkö se jätkäkään itse avainta, kun se laittoi sen päälle? Kyllä se käytti. No jaa, no mä en sillä sellaista huomannut. Moro, mitä mies? Hengitä syvään. Vaipan vaihto on lähellä. Hengitä oikein syvään. Tää leftmost hide. Eihän minä tuonne piiloon. Minähän mitään piiloon. Mä yritän sitä avainta etsiä tätä jostakin. Hei, onks sulla avainta? Tultiin tuosta. Missä muuten se jätkä hävis? Pääseekö tän? Ei. Mihin hittoon täällä pitäis mennä? Hei, pääsekö tänne? Ei. Miks nää kaikki oot on lukos? Kuule, mitä sä huutelet? Mitä? Perhana. Melkein tapautit mut. Jumalauta. Hei, tuossa joku ovi. Jonne ei sinnekään pääs. Eikö tää muuten, se on aika jännä, että tässä on näitä ihme sänköjä, niin miksi tää jätkä voi vaan niinkö kiivetä yli? Ladatapa paristot, nooi. Pääseekö tästä? Ei. Come on. Mikse? Hei, tänne pääsee. Hetkin, taas se hissipaikka. Täällä me ei ole käytykään, eihän. Tai ollaan, ehkä. Hyvä muisti. Miksi ei pääse? Entä tänne? No ei täällä pääse mihinkään, perhana. Tästä katsoo myöhemmin vähän lisää. No ei tänne, tuonne pääsee. Mennäänpäs tänne, mistä valuu verta ja likaista kakkaa. Tämä on hyvä paikka. Noin.
Tämä on hyvä paikka. Täällä ei voi tapahtua mitään. Siirretäänpä tuo ensin. Noin. Hyi, ne näkyykö ne sormet on lähtenyt? Hyi. Tänne pääsee. Mitäs täällä on? Hissi. Jep. Hyvä. Mutta hei, mun täytyy lopettaa tää osa tähän. Mutta kuten tavallisesti. Jos pidit videosta, muista tykätä siitä. Jätä kommenttia video alapuolelle. Ja ennen kaikkea, tilaa kanava, jos et vielä